Meillä on pelissä äänet! Tää on hienoa! Miksi täällä voi olla porkkanoita? Lol. Mikä ääni? Niin, onko meillä työkaluja yhtään? Mä hupsista. Pikkasen pienennän tuota, mitä mulla itsellä tulee tänne kuulokkeisiin tuota ääntä. Oi. Käydään nyt katsomassa. Tän pitäisi spawnata kyllä populaa tälläkin kelillä. Oi. No niin, meillä tulee täällä. Jos ne haluaisi tappaa itse, niin tuohon löisi vaan blokin tai pari ja ne jäisi henkihin, mutta... Mulla ei oo sille niin tarvista. Oho, se otti damagea, kun se tipahti suoraan mun päähän. Tai ei kun siis se teki, ei ottanut, mitä ihmettä. Tai otti se, kun se kuoli, mutta... Jännä. Hämähäkin tekee muhun damagea, kun ne tipahtaa mun päähäni. Tulooko sieltä vielä? Tuloo sieltä. Ai. Netherinkin pitäisi tehdä jossain vaiheessa jotakin. Käydä blokkaamassa, ettei niin montaa kastia pääsisi syntymään. Tehdään nyt lannoa tästä vähän ja... Siemen maahan ja... Viljaksi ja... Sitten nämä loputkin viljat täältä. Siemeniä. Joko meillä oli sukarkaneekin vai? En mä tiedä. Tääkin pitäisi tehdä kunnollinen tää farmi. Nämä kaikki joku gunpowderit vähän, että mitä näillä tekee tässä, mutta... Voishan sitä toki katsoa, että onko niillä jotain tekemistä Skyblockissa. Vanha kunnon Skyblokki. Mine-versio, millä mä tätä pelaan, niin yhä 1.7. Ei. Nyt mä sekoitan jo. Siis 1.5.2. Meni muuten, kun nyt on eri kone ja mä olin sieltä vanhalta koneelta ottanut kaikkia tiedostoja, niin meni muuten 10 minuuttia siihen, että mä löysin tämän saveen. Meni 10 minuuttia siihenkin. Ja ihan vaan sen takia, kun mun piti koittaa niin tyyli 5 tai 6 eri Skyblock-tallennosta ensiksi, että mikä niistä se voisi olla. Kattokaa mitä täällä on. Meillä on skuideja.
3 inksäkkiä. Tappaako niitä joku täällä? Kuoleeko ne tohon jäähän tai jotain? Joo, ei ne kuole tohon jäähän. Tää on niin matala. Automaattinen skuidin tappa-allas. Näin, meillä on mustaa veriainetta, jolla me ei todennäköisesti tehdä tässä yhtään mitään. Illei sitten vahingossa satus pavonaamaan joku lammas. Sitten mä en tiedä, miksi mä laitan ne tonne. Voisi ottaa pikiä. Kaivaa vähän kopleen. Se nyt kuitenkin tässä se peruselintarvike on. Puu on toinen, mitä täällä voi käyttää, mutta... Saa nähdä nyt, että tuloako tuosta yhtään eikä mitään kiveä. Paitsi tietysti nämä, jotka lentää tähän hutiin. No siellä 8, no 16, mitä ihmettä. Näissä on vaan se huono puoli, että jos se lentää tonne noin, niin se lentää sinne, niin... Oho! En kai kaivannut hopperia, niin veke. Ainakin siellä on jotain alla. Niin no toi koppe meni sinne. Joo, on se siellä vielä. Tohon putkeen menee varmaan 5 stäkkiä koplee. Mut jos me nyt tehdään jotain muuta ensin. Joo. Menikö tasa? Meni se tasa. Sitten otetaan vähän vettä tuolta ja... Otetaan toinen vesi tänne talteen ja... Sitten me syödään vähän meloonia. En mä tonne sitä halua. Mitäs täällä muuten meillä on? Charcoalia, sitäkin pitäisi hommata lisää. Toi on kyllä toimiva ja onnistunut toi meidän. No niin tonne. Tonne. Nyt mä muuten tiedän mitä tehdä. Käydään siellä Nehterin puolella. Laittamassa muutama koplasta. Vettä me ei siellä kyllä tarvita mihinkään. Sitten siellä on kuitenkin heti joku kasti.
Syvä hiljaisuus. Mitä hitsiä? No niin, kun mulla silloin spavnaili noita mobeja tohon noin. Niin. Okei, meni. Otinko mä nyt koko stackin sitten sinne? Koko stacki koplää. Ei auta, kun kaivaa vähän lisää. Onneksi nyt taisi pudota osa niistäkin. Kuinka korkea toi muuten toi Nether on? Niin se on niin korkea, joo. Kasti mahtuu kyllä siihen spavnaamaan. Mutta otetaas onko meillä tikkuja kuinka paljon? 11 se ei riitä, jos mä teen tikkaita. 3, 4. Se riittää 2 blokkiinko? Kylkeen. Mitä ihmettä. Joo, vois ottaa lisää tikkuja tehdä. Jokohan tää nyt... Mitä hitsiä sä nyt teet? 16, se riittää ensi alkuun. 16, 18 ja pikki jätetään tänne. Miekka meni sinne, mutta sillä nyt ei ole mitään väliä. Tuli muuten mieleen, että hyvä, että mitäs sitten jos se kriippuri olisi sen tämän tosauttanut. Mutta ei oo ketään täällä nytten, eli tonne päälle noin ja noin ja näin ja näin ja näin ja nyt meni ne. Täytyy käydä hakea se lisää. Ne meni siihen. Sitten lisää koplaa. Ja mulla sattuisi tässä olla. Eipä tietenkään. Viisi läpi ja lisää. Toisaalta se on hyvä, että mobit pystyy kulkemaan tosta ja toisaalta huono. Että siitä voi niinku portaalin avulla voi 4 salakuljettaa mopeja paikasta A paikkaan B nätisti. Koska se ilmeisestikin Netherissä kun on se portaalinen, siinä voi tehdä toisen, joka vie niinku toiseen kohtaan sitten omaa maailmaansa. Siellä pystyy niinku kuinkahan paljon sillä niinku pystyy hyppäämään, niinku lyhentämään matkaansa. 9. No, ton pitäisi riittää. Toi tonne. Noin ja takaisin sinne ja toivotaan, ettei siellä ole gasteja. Nuon. Sitten
käyrähän tuolla päällä. Nuan. Sitten laitetaan tuohon vielä. Ei riittänee mun koristeeni. Ei. Mutta Sitten tähän voisi tehdä tämän ympärillä sit lopulta niin ihan täyden hökkelin. Oho. Mä nyt ihan tohon sitä meinannut, mutta aivan sama. Olkoon tollanen. Ja nuo jää tohon ja... Nää hämähäkit on semmosia, että jos se saa otteen tosta reunasta, niin sit se ei kuole. Mutta Sitten mä en sit tiedä, että kuinka se on zombieista, kun saa rautaa, niin että onko se missä vaikeustasossa se mahdollisuus. Käydään katsomassa. Ei, tuli vaan Rotten Flash. Tää on kyllä niin kuin toimiva spawneri. Täytyy sanoa. Koskaan en ole osannut rakentaa toista näin hyvää. Ja sieltä tulee taas creeperi. Joo. Niistä tulee kyllä niinku mukavasti tuota tavaraa. Ja tommonen tuli yhdeltä. Aika niinku jännä. Niin kun se oli vielä noin... Eikö se ollut... Sehän on aika ihejä. Että niinku... Mitäs hitsiä? Sitä mä mietin, että mitenkä se on eläimiä tänne näin. Se täytyy vaan osua oikeaan kohtaan toi dirtti. Joo. Taas on skuidi siellä. Tähänkin mä voisin kehittää jonkun paremman menetelmän tänne kulkemiseen. Sama, että tähän voisi tämän puhtaana pysymiseen keksiä jonkun, kun tää nyt jäätyy näin. Mahtoiko se
niinku tämähän on sularivi. Joo, elikkä siihen vaan katto. Katto, niin se jo sen auttaisi estämään. Kuinkas korkea tämä nyt on? 3 vai 4? 4. Inksänk. Joo. Mutta niin. Tän vois sisustaa. Siihen menisi niinku chestiä. Pari uunia. Workbenchi. Pitäisikö mun laittaa tänne näin uuni. Workbenchi. En mä tiedä. Katsotaan nyt. Oliko mulla puuta vielä kuinka paljon? Onhan sitä. Tuon verran. Chesti. Otetaan nyt pari chestit. Harmi ettei tässä saa kirjahyllyjä. Chesti. Siihen mä saan toisen chestin. Niin kato, mulla on workbenchikin jo valmiina. Laitetaan tänne Kuinkahan se nyt olisi paras? Jos mä laitan siihen niinku ton. Jos mä laitan tonne chestin, niin sit siihen saa uunit. Mä laitan se tohon. Sitten muutama koppla. No. Uuneja muutama. Apua. Mihinkä mä jumituin? Ai! Mä tiedän paikan. Toi, kaivaudu. Ok. Toivottavasti nyt ei mennyt toi mun laava, niin sitä mä vaan toivon. Sitä mä siinä vaan toivon. Joo, ei. Mä jouduin tuon alle. Mut sitä, että minkä mä kaivoin siitä, niin sitä mä en tiedä. Kun mä mielestäni kaivoin siitä jonkun ennen hukkumista. Mut ei tänne käynyt vettä valo. Tuosta nyt vähän tiputtaa noita partikkeleita, kun kerran siellä on jotakin alla, mutta ei kun siis vettä siinä päällä, mutta siis että
Tehdään nyt saman tien yksi pikkivarasto, kun niitä kuitenkin tarvitsee aina. Ja sitten kun sitä tarvitsee, niin kuitenkaan semmoista ei oo. Ja sitten sitten pari uunia. Lyödään ne siihen noin, noin ja noin. Sitten voisi hakata nuota puuta tuosta alhaalta. Onko muuten melonin hajottamiseen joku työkalu? Kun mun mielestä se ei mennyt tällaisen nopeampaa. Kurpitsahan on niinku selvästi niinku puisevaa, kun se menee tälleen näin blups. Mun mielestä meloni ei mennyt niinku sen nopeampaa tollahen ja noin. Että mä en tiedä melonille mitään erityistä työkalua. Jaha. Tonne menee mun melonini ja sitten tosta. Kuinkas mä tekisin? Mä voisin 14, 15, 16. Noin. Ja sitten mä voisin noista tehdä lautaa. Sitten kun mulla on täällä tuo noin, niin mä voisin sinne laittaa nuo ja näistä tehdä chestiä tohon ja tänne yksi. Nuon. Tää on tämmönen ihan kivan näköinen toistaiseksi. Sitten siihen voisi jossain välissä tehdä tuo pöytäryhmän pressureplateista ja sen sellaisista. Mutta juu. Koivua ja tammi nyt ei vielä pudotakaan saplingia, kun pitää saada alaha ensiksi. Oliko mulla jossakin kolmas kirves? Eiku mitä? Tammelle on saplingeja. Kyllä. Tää on niinku tällä kohtaa. Noin. Tietysti se voisi käydä hakkaamassa alas, mutta en mä nyt vielä jaksa. Katsotaan sit kun toi toinen kasvaa. No niin. No ota se kirves. Myönnäs tuo saplingi sinne. En sitten pääse ylös omasta montustani. Jees. Kuinka pitkä video tästä muuten on jo tullut? Puoli tuntia. Tää menee useampaa osa. Omenaa. Mutta mä nyt tarvii omenaa. Mutta se on ihan sama. Aivan sama. Hyvä se on omenaa ollut. Vähäsen. Nuan. No tässä nyt ei, jollain nyt käy tuolta mopeilta keräilemässä tavaraa, niin ei tässä nyt oikein kiven hakkaamisen lisäksi ole muuta tekemistä. Niin no mä hakkasin sitä kiveä siinä kyllä pari minuuttia. Nyt miekka.
muutama dirtti. Sitten käydään täällä. Blokataan toi meidän portaali niin, ettei sinne pääse örkkendäälejä. Timu-armori. Ussa, kun säikähdin XP. Et sä antanut Timu-puutsit. Jees, mä en kyllä laita niitä jalkaani, koska mä kuitenkin putoon ne alahan. Täytyy ottaa varmuuskopia sitä ennen. Siis niin kun... Toi on hieno, kun se on ihan täys. Ja sitten nämä timanttia. On se kyllä niinku. Timantti saa pahat. Tonkin vois muuttaa ton pohjaan sillähän, että mun ei tarvittisi käydä siellä sisällä hakemasta. Kun täältä nyt näyttää tulevan näitä niinku tommosilla vaatteilla varustettuja, niin joo, tehdään sillä. Mä käyn pitäisikö tehdä ihan puusta toi alusta siihen semmonen.